Mikä omalla autolla pääsee ajamaan. Mä en tiedä mikä se rataennätys sitten on tässä. Kohta se selviää varmaan. Sä tosta näet sitten jatkuu, niin pysyttää aina noita valkeiden viivojen välissä. Tässä on tämmöiset nuolet. Ja vaikka tekis mieli lähteä tuonne raalle, niin pysytään tässä ihan loppuun asti. Tää on siitä syystä, että jos kaveri tulee tuolta vauhdilla, niin hän ei saattaisi ylittää tätä vihreää niin joo, se jatkaa kierrosta. Joo. Pysytään tässä vielä ihan tonne ja mennään mutkaan asti, niin se kaartuu tämä. Se on eteen ja pysytään viivojen välissä ja sitten saapi kaasutella. Tää on tärkeä aina, että tullaan tänne pitkälle, niin ei sotu vahinkoa. Onko ensimmäistä kertaa? Mä viime vuonna ajoin tää. Noniin, tuttu rataa. On tässä nää siivekkeet tässä Volkkarissa testata nyt niin. Joo. Varsinainen urheiluauto. Mut joo, siis Legendsillä on jo vuosi sitten niin mä luulen, että tää rata on ehkä sama profiili kuin viime vuonna, mutta en oo varma. Joo. Tietysti hyvä, että viime vuonna ei nimittäin ollut tällaista esittelyä ollenkaan. Joo. Mä ajoin kylviltä, mutta toki pari ekaa kerrosta tosi hiljaa, että joo. Ei ollut yhtään niin kokemusta. Ajatus on selvästi mukana tässä, mitä tällä hetkellä tehdään. Silleen tuolla on niin ei mennä Las Palmasiin saakka, siinä on keilat tuossa keskellä suoraan, niin käännytään siitä sitten oikealle. Täällä kerkee ihan hyvin käydä sisällä ja voi aukaista sinne ulos sitten ja jarruin tuosta keilojen kohdalta heitetään sitten, sitten takaisin. Tulijoita väistää sen, kun kanssa tuolla kontradalla. Täältä päin tietenkin katsoa, missä asfalttia on niin tummemmilla, niin siinä on ajolle tälleen löykäisyydessä. Siitä sitten antaa luissua auto ja pysytään halissa. Sitten on 100 metriä ja 100 metriä. Tässä saakin sitten aika terävästi ottaa sisälle tässä. Altti näkyy ja sitten avata näyttää näyttää saman kuulosta. Näyttää saman kuulosta, joo. Sitä on vaikka. Sisään ja sitten mennään päässä oli tuota lisälinkkiä eikä. Okei, tuo oli muuten tuo. Joo, se on muuttunut. Otetaan vielä yksi kerta. Joo, täällä on jamassa oli niin näin päin. Ja sitten ketjurattaan tilalla tuolla niin on tuommoinen kardaanitumppi ja sieltä menee sitten kardaanitunnelissa tänne suoraan veto. Täyslukko, onko se selikan lyhennetty taka-akseli ja perää siellä. Muutama eri välitystä käytetään, mutta pääsääntöisesti superradoilla niin se on yksi välitys, minkä kanssa kyllä pärjää. Nyt ei päästetä. Löytyykö sieltä sitten tämä aaravyö, niin nostaa ylös. Tästä sitten toinen. Oho. Löytyy oikea reikä ja siitä niin vähän voi kiristää. Pystytkö tää olemaan sen kanssa? Varmastikin pystyt. Oletat polkimeen varmaan saanut sen, vai saaks nyt säädetty? Ei saa. On tämmönen vähän pitempi. Joo. Tää on tää koppi on isojakin ukkoja on tänne ajettu. Sieltä ja näistä otas sitten ite ja vajaa mieleiseksi. Siitä ja ota tosta vekkäälle tuulosta. Kiristä vaan sitten siitä. Se olisi varmaan siinä. Joo. Kaasujarrut. Yksi juttu puuttuu. Sieltä ja tässä oli painonappi. Eli jos tarvii ottaa pois on, niin tosta sitten löytyy.
Kaikki hyvin. Joo. Katsotaanpa tässä muut saavivehkeet. Oliko se 10 minsaa vai miten? Juu. Joo. Hienosti meni hyvin kiinni. Päävirta päälle ja sitten tuosta ylöspäin ja asetinvarru pois. Tammittäin. Kytkin pohjaan. Sulla on siellä ja kartti oli siinä. Tällä hetkellä on vielä vapaa. Voit laittaa ykkösen päälle ja mä tuuppaan sua.
Tulee kyllä heti. No niin, miltäs tuntuu? Ai, se oli kyllä just niin mukavaa, kun voi kuvitella. Yöstä pyöräät sitä keskeltä jompaa kumpaa suuntaan sitä klipsiä. Siitä niin saat sinne vähän happea ja ratti irti ja pyörätät koko kahvan oveen auki. Vetää ratti pois. Hyvä paikallaan olla. Pyssyset siinä, ei se kauas tarvitse. Vähän viimasilmiin, kun sivuikkunista sen verran tulee. No, mutta... Oliko hauska? Oli kyllä. Ja tottelikin. Joo. Kaikkea on tosi hienosti. Kaikkia vähän hymyilyttää, niin tulee. Sulla oli tällä kertaa. Joo. No niin, pojat jatkaa sitten formulalla. Tulee pikku tauko tähän. Hakekaa, tuossa on juomista. Kaikki kolme saa, siinä on limpparia tai vettä, niin saa vähän nestettä ja luetaan sitten jonkun ajan päästä jatkaa formula-hommia. Kuvausmiehellä jono. Kaikissa sama homma. Taksreunimaista ylös. Silloin meillä on virrat bensapumppuun. Letti päällä. Saatu tarvetta saatu. Sitten ei muuta kuin ensin toinen jalka sinne ja toinen perässä seisomaan penkille ja sitten lähtee sukeltaa siitä jalat narujen molemmin puolin.
Ja niin pitkälle, että löytyy kytkin poli ja sen saa kunnolla painettua pohjaan. Niin. Ja nyt se menisi niinku pohjaan. Joo. Ja jarru on vieressä ja kaasu löytyy. Pitäisikö ne ottaa tähän sitten? Voi ottaa. Ferkula on vielä 3 kierroksen ajoon, mutta on. Täytyy vaan varoittaa, että on kengän kärkiä, että on kaasu. Joo, se on, jos on oikein iso eläkä. Mulla on 4-5, se on vähän niin kipaa sieltä. Joo. Jarrussa ei ole sitä ongelmaa. Joo. Mä tiedän, oliko tässä joku, tuleeko ne taakse joku tyhjä? Meillä on tuossa yksi tyhjä, tuntuu, että haluat olla tyhjää. Vähän tuntuu, että se on tyhjä, kuitenkin. Pukee ehkä paremmin. Kokeile siitä, onko joo, on tää parempi, huonompi. Parempi. No niin. Sitten ruvetaan tuosta, asettelee vöitä, asettelee tuota puukallalle silleen, että ne ei jää puristuksiin. Eikö tuolla miten päin? Sieltä vaan jostain välistä, ne on niinku vaan sillä. Joo niin. Vyöt saa olla aika tiukalla, mutta ei tietysti tarvitse tuntua pahalta, mutta se on mukavampi, että sä oot niinku se auton kanssa siellä silleen sinut, että et valuu jarrussa eteenpäin. Ja Joo. joo. On semmonen olo, että se kuitenkin pysynyt siinä penkissä. Sitten tänne laitetaan tämä. Suoralla voit nyt, jos kokeilet, niin nojata taaksepäin, että jonkun verran tulee ilmavirtaa, niin sä saat sillä niin kuin myös niin kuin huilata siellä, että sinne voi muisti aikana. Yes. Sitten tuolta päävirta päälle. Sytkävirta on ylempi, jos tarve sammuttaa, niin vivut alas. Alinta. Niin, vivut alas, ylemmästä vivusta jo sammuu, mutta kun nappaa alas, niin vehkeet sammuu. Mikä tää alas nyt? Niin, silloin menee päävirta pois ja joo. Nostetaan ensin painetta sinne vähän, sitten laittaa sytkävirta päälle ja sitten se lähtee käymään. Tässä näet vaihteen, se on nyt vapaalla. Ja tuolla vaihtovalot menee tuolla näytössä, mutta nämä ledit toimii kans. Saa kierrättää sinne ihan ylös asti ja sitten vettää isompaa vaihetta vaan silmään. Eikä tarvii kaasuakaan nostaa, että se katkoo itse sytytykset ja pikkusen potkaisee selkään ja taas mennään. Ja sitten jarrulle, niin ensimmäisessä jarrulle ottaa vähän aikaa, että myös moottori jarruttaa pienemmälle, jatkaa jarruttamista. Sitten jarru ylös ja pikkukaasulla sinne mutkaan ja ratti suoristuu nyt taas mennään. Koitapa kääntää ratti pystyy, ottaako kiinni. Ihan niin kuin näin. Joo. Mutta noinkaan paljon ei tarvitse kääntää, mutta toi on ehkä semmonen maksimi, että just mahtuu. Joo. Mutta mahdollisimman pyöreästi, niin silloin myös se kääntösäde on niin kuin mahdollisimman pieni, niin siitä se lähtee yli. Ja tää oli ylöspäin ja tää alas. Yes. Ja vahingossa ei mene nyt ykkönen, että tuossa kun lähdetään radalle, niin pitää painaa keltainen nappi pohjaa, sitten ykkönen ja keltainen nappi ylös, ja sitä ei sen jälkeen tarvitse. Se on vaan safetynä sinne, ettei mene vahingossa varikolla vaihepää. Ja kytkin tietenkin siinä ykkössä. Joo, kytkin päällä tuohon rinteeseen. Ja sen jälkeen kun huetaan kytki ylös, vähän kaasua, auto liikkuu, voi heittää jo kakkosen. Se ykkönen on aika lyhyt siellä. Ja sitten tuo takaisin tulo, niin ykkösellä tuohon alamäkeen asti. Joo, tuolta tuut jo hissukseen hyvässä ajossa, tuossa jarruttelet vauhdin kolmoselta kakkoselle, aika hiljaisessa vauhdissa ykköselle, sitten kytkin pohjaan rumaan. Tähän kytkin pohjassa ykkösellä ja sitten tässä varikolla niin molemmista viiksistä kun vetää, niin se menee vapaasti. Mutta me ollaan tässä ottamassa kumpi sitten. Jarruja, joka ei uskaltanut sille oikeesti niinku polkista, mutta kyllä pysähtyy. Okei, joo, hyvä tietää. Kyllä pysähtyy tosi hyvin. Muistaa jarruttaa suoraan. Niin joo. Niin, se, että ei yhtään panna jarrua. Jos sä kääntää ja pannat jarrua, niin silloin lähtee. Tuo tulee, niin me lähdetään formulalla. Laittaa taas päävirrat
päälle, ratti syttyy. Nyt näkee ne leditkin siellä. Joo. Sitten nostetaan ensin pikkusen öljypainetta. Käyntiin.
niinku ajaa. Pyörällä on ajanut paljon, et sillä on Joo, ja eikö sitten se on ihan enempi ja omina vehkeillä noin kyllä kuskit ei ne kato pitää. Niin kyllä. Ylöspäin se menee tosi nätisti. Oli mukava. Hyvä. No se on pääs. Pyörähtää oikein. Joo. Joo. Helpompi vetää pystyyn. Formulalla. Kyllä. Hei, kesän jatkoa. No niin, hyvä. Moro. Ihan tuo viimeiset 2 mutkaa ja meidän lähtee käsi. Okei. Sitä Voisiko puuttuu jo vähän Joo, vai? sitten saa liputit. Joo. Siinä kuitenkin on sitä ajamista aika paljon. Niin. Mä jarrutin vähän turhan voimakkaasti siinä, kun mä vähän käänsin. Muuten meni tosi jees. Kortti heti teille, niin ei unohdu. Miltä se tuntui? Oliko makea? Oli makea. Onhan se vähän erityyppinen kuin Legendsi. Joo, vielä enemmän kilpaa. Joo. Näkyvyys on parempi mun mielestä tässä. Otetaan enemmän. Aika vähän näkee pihalle. Legendsistä aika vähän näkee pihalle, kun on niin pienet ikkunat. Se kumminkin aika alhaalla istuu siellä. Ja tässä kun renkaat näkee vähän, niin se auttaa tosi paljon siihen. Niin mä oon fyysisempi, että tää oli. Se tuli aina Legendsille, mutta tuntui niinku täällä Joo. jonkun verran jotain. Mulla tuli joku ötökkä siihen, että toivottavasti ei tullut heti alussa, niin sille ei voi mitään. Suosittelen Formula 4. Myös kuvaa jos. Mulla on tehty näitä, me tehtiin viimekin pitänä teille YouTubella vähän. Joo. Hästäkättiin kyllä, mä en tiedä onko se näkynyt siellä. Joo. Olisin saanut ihan hyvin muutamasta katsoa. Joo. Eikö pitää panneen vaan, niin kyllä me yleensä kanssa jaetaan millellään. Joo. Niin se on ihan mukava, että pikkuhiljaa tässä vähän koitettu säätää tätä. Viime kesänäkin aloitettiin niin oikeastaan niin vähän, että mikä toimii. Niin. Viime kesänä myytiin pelkkää formulaa, mutta huomattiin, että se ei äkkiseltään niin on parempi, että saat vähän tuolla ajaa jollain rasevehkeillä, niin sä saat sitten paljon enemmän siitä irti. Joo. Ja sitten toinen on tuo, että jos toit ihan ekaa kertaa, että on koskaan ajanut radalla, että niin, koskaan käynyt sitten täällä, niin sitten tuo tutustuminen lisättiin siihen, että vähän niin kuin nousi hinnat, mutta niin ne on valitettavasti noussut kaikessa, mutta koitettu tuo vähän enemmän siihen sitä sisältöä, että siitä saa niin kuitenkin myös enemmän irti. Onhan tästä enemmän niin ajettavaa mun mielestä kuin mitä viime vuonna. Joo. Kuitenkin yhteensä. Kyllä. Toki mä olin optimisti, että mä suoraan katson lähden Formula 4. Sitten sä just puhelimesta sanoit. Joo. Ja nyt kun miettii, se oli ihan fiksua ajaa tuolla Legendsillä. On sä niinku sitten sillä, niinku sä oot kuitenkin jo käynyt sillä radalla niin. Ja saa niinku ne mutkat ja muut on tutumpia ja saa semmosen pikkujännityksen siitä pois, niin sit pääsee suorittamaan. Kiitoksia. Hienosti ajettu, mukava kun kävit ja täältä näitä löytyy vehkeitä lisää. Ensi kerralla taas joku toinen sitten. Onks toi, mä nähnyt Instagramista ton kuplan mielestäni? Se ei varsinaisesti ole meillä niinku ajoelämistä käytössä, että se on nyt meillä oli se NASCAR-auto, Kisläistä Euronaskar ja se hävitettiin nyt pois ja nyt tänä vuosina ollaan menty tuolla Suomessa oli nyt käytiin pari viikkoa sitten Spaassa 25 tunnin video ajoa vetämässä, niin sieltä on varmaan videoita ja kuvia ollutkin. Niin. Se on tommonen Kulleen Legends. Siinä on 2-litrinen Audi vakiotekniikka. Samanlainen sadevin vaihdelaatikko kuin tässä, läpsyistä vaihteet ja vähän se on tällä radalla hitaampi kuin Legendsi, että on pikkusen enempi painoa, sitä tehoa ei kuitenkaan sitten ole, mutta se on kyllä hieno auto ajaa, kun ne vaihteet taas menee niin kuin tosi nätisti. Helppo auto ja tämmönen niin kuin minäkin, että ei ole paljon ajanut, niin sillä pystyy sitten kuitenkin mennä vähän silleen täysiä, että se on niin, sitä tehoa ei ole liikaa, mutta se on niin kuin hauskaa auto ajaa kanssa. Voi olla, että sekin silläkin tässä näitä ajoelämyshommia tullaan ajamaan jatkossa, että katsotaan nyt vähän. Onko Formula 4 mitään kilpailua Suomessa? Ei oo, niille ei Formula olekaan. Historiikki ei taitaa olla vähän vielä liian uusi. Se on ainut, missä Suomessa ajetaan Formula-autoilla nyt, että ei oo vaan autoja eikä kuskeja, että se on silleen niinku vähän kuivahtanut. Karttikusket lähtee heti maailmalla ajamaan. Niin. Ja sitten, että se vähän, kun se ei opeta mitään, jos niitä on 5. Pitäisi kuitenkin opetella sitä kilva-ajoa tasaisilla
kymmenyksillä sadasosilla pelataan siellä, niin on pakko melkein lähteä sitten Aasiaan tai joku Euroopan pikkukonsoaluokka ajamaan. Alastaro kiittää kuittaa jälleen. Hyvää kesää jatkoa.